Kiitos. Moikka kaikki. Mä oon tosiaan Saimaa. Onpa kiva olla täällä. Tää on tosi hieno mesta. Mä en oo aikaisemmin käynyt, mutta on kyllä kertakaikkisen upea tää atmosfääri. Lähdettiin liikenteeseen tälleen hitaasti ja viipyillä ja iisisti. Ja se johtuu vaan siitä, että illas tulee toivon mukaan pitkä. Ja aikaa vielä grintata niin maan perkeleesti, jos teillä on intoa kuunnella. Ja tää kappale, mikä tässä ekana kuultiin, oli nimeltään Maria Liisa. Ja se on meidän ensi kuussa ilmestyvältä tulevalta urheiluaiheiselta teemalevyltä.